Istuva apina. Tietysti silloin kun on kurakeli, niin istuva apina on inhottava tehdä hiekkakentällä, niin me voidaan tehdä kykkivä apina ja samalla tavalla pakaravenyt, eli jalka tuohon ja koitetaan vaihtaa toiselle. Koitetaan mennä kyykkyasentoon ja sitä voi tehostaa vähän. Näin. Siinä oli istuva apina. Sitten tehdään rammakko. Polvet niin auki kun menee. Kantapäät irti maasta ja semmonen nyrkin kokoinen rako tonne. Istutaan siinä kantapäitten päällä. Polvet auki. Kädet, kyynärpäät kiinni tuohon polviin. Sit voi vähän nojata ja tehostaa sitä venytystä vähän työntämällä kyynärpäällä polvia enemmän auki. Ja sammakko voi totta kai sanoa sen. Quack, quack. Hyvä. Sammakosta kasvaa karhu. Eli versus niin ylös kuin menee. Kädet suoraksi, polvet suoraksi. Niin että kantapää ihan hiukan irtoaa maasta. Ja tätä voidaan tehostaa sillä, että työnnä päätä käsien välistä kohti varpaita. Niin jo rupeaa kohkeista tuntumaan. Eiks vaan? Hyvä. Eli siellä tuli takareiteen ja pohkeisiin venytystä. Sitten kengurun puolikkaat. Tässä on oleellista se, että kantapääpolvi, eli tämä etumainen sääri on ihan pystysuorassa. Ei saa olla niin, että polvi tulee varpaitten päälle. Siellä tulee polviniveleen kauheita vääntöjä, joista voi olla isojakin haittoja. Eli tää on tärkeä katsoa, että se on ihan pystysuorassa. Mutta aiemmalla jalalla ei niin, että siellä on varpaan kärki tai noin, vaan siellä pitää olla päkiä maassa. Polvi ei osu maahan. Hyvä ryhti. Voi kädet laittaa lantiolle ja tästä pari kevyttä joustoa. Ne tuntuu siellä lantion sisällä, niin lonkan koukistajat. Ja molemmat puolet. Kengurulla on pitkä häntä. Sitten tullaan nostokurkeen. Eli nilkasta kiinni, ei kengän kärjestä, vaan nilkasta. Polvet vierekkäin, käsi ylös. Tässä on vähän tasapainoa sit samalla. Lantio eteen ja hartiat taakse. Ja nosta sit nilkasta sitä jalkaa ylöspäin. Niin se tuntuu se venytys siinä etureidessä. Toki etureiden venytys, niin tehokkaampi on vielä tämä. Et jos haluaa, niin kenguruna voi vielä kääntää kengurun häntää. Tässä saa vielä enemmän kohdistumaan sen tonne. Purasel kentällä niin polvimaat ei ole. Molemmat. Sitten on vielä kaista. Tuonne päin tuulee. Noin. Toiseen suuntaan. Muista siinä, että jos kädet on tuolla, niin lantio on tuolla. Olette niinku semmosella kaarella. Ja ei saa painua eteen.